Mitä helvettiä? Limuliskoa. Hei Roope, joskus sun pitää tehdä se uusinta. Sun pitää ottaa se nahkahanska ja heittää se silleen. Niinistö on kuka mä oon, eikä oo toista. Niinistö on kuka mä oon, Niinistö on mitä mä teen. Niinistö. Niinistön mieli on täynnä negatiivisia ajatuksia. Esim. Mitä jos ei löydetä tänään pajautuksia. Hipit koittaa ottaa vallan, mut ei tuu natsaa. Sauli voi myllyttää vaikka yksin vihreiden armeijaa vastaan. Niinistön mieli on musta ja Rolexanderin silmät punaiset. Sauli ei välitä paskaakaan ja Jyrkin silmät on tosi punaiset. Punikit koittaa ottaa vallan, mut Niinistö hallitsee näitä katuja. Kadulla liikkuu huhuja, että Sale on hävinnyt, mut se on vaan satua. Niinistö on kuka mä oon, eikä oo toista. Pekkakin koitti matkia, mut ei se kuulosta samalta. Niinistö, kutonen Memphis, UG, kokoomus, mafia alleen, polkee yöllä, kulkee, kannattaa ikkunat sulkee, muuten sisään puskee Sauli ja pikkupelaaja Käteinen. Viedään sun DVDt, sun kodit, koneet sekä käteiset. Silloin kun kokoomus hiisaa, palaa karstatkin. Silloin kun kokoomus hiisaa, palaa karstatkin. Ei kukaan puhu niin kuin Niinistö. Röökihatsi, harmaa hapsi, jäinen tatsi Niinistö. Megaplantit hävii savuna ilmaan, et jotain jäis huomiselle. Tarja Halonen filmaa. Filmaa, että Sale pajautti kaiken. Ei myös oo tinki, ei myös on turkkilainen. 3-5. Ei, 3-5.